Ja seuraavaksi lyhyesti muutamia uutissähkeitä. Perinteiset Miss Räyskäläkisat pidettiin juhannuksen tienoilla. Voittajaksi selviytyi Bondi-koira. Martti Koivula on ylivoimainen. Juha Putkonen puhuu paljon. Jompikumpi pooneista on aina rikki. Pikkumyy on Räyskälän erottisin radioääni. Sakari Kuosmanen ei osaa laulaa. Kaikki on toiminnanjohtajan vika. Hyppykerho on Räyskälän ensimmäinen virallinen yökerho. Kesän surkeat säät olivat Lyhdyn vika. Suhinu ei ole mopu. Pekka Uoti ja Ken Eklöf menivät kesällä naimisiin. 97% kentän ilmailijoista nukkuu aamubriefingin aikaan.